Joo, kiitos. Ja niin kuin mulla on tapana, niin ruvetaan purkamaan sitä kysymystä auki, mistä kaikesta on kysymys, kun puhutaan hyvästä mielestä kotihoidossa. Sen verran ennen sitä huomio siihen, että tässä on kierrelty ja kaareltu vähän niin kuin kissa kuumaa puuroa sitä kysymystä hyvästä mielestä ja toimintakyvystä ja RAI-tiedosta, valtakunnallista vanhuspalvelujen kehittämistä ja onko se nyt sitten kivaa, kun toimittajat löytää kaikenlaisia ikäviä tapahtumia ja se, mitä hyvällä yrityksellä koitetaan saada aikaan sote-uudistusta, sitten osoittautuukin sillä reitillä liian haastavaksi. Niin mistä se sitten tulee? No, ja sieltä erilaisten kehittämishankkeiden kautta kierretään siihen, että kyllä meillä RAI-tiedossa on tietotukea sille, mitä hyvä mieli on. Ainakin jotakin. Ja yksi osa siitä, kun puhutaan kotihoitoasiakkaan, ja kotihoidossahan meillä on paljon RAI-arviointeja, meillä on nyt jo enemmän kotihoitoasiakkaiden RAI-arviointeja kuin mitä ympärivuorokautisesta hoidosta, niin minkälainen, mitä on se, että asiakkaalla on hyvä mieli? Sitten käydään jonkun verran läpi sitä, että no, mitä siitä asiakkaan hyvästä mielestä meille kertoo se RAI-tieto, koska on paljon sitä asiakkaan hyvää mieltä, josta ei saa oikeastaan mitään tietoa katsomalla RAI-tietoja. Se täytyy selvittää muulla tavoin. Jonkin verran löydetään siitä, mitä me tiedetään, kun meillä RAI-arviointi on kuitenkin laaja-alainen ja me tiedetään siis asiakkaista kaikenlaista muutakin kuin sitä, mikä on heidän hyvä mieli, niin mikä sitä hyvää mieltä ikään kuin ennustaa tai mikä siihen liittyy, kenellä asiakkaalla on hyvä ja siis ei hyvä mieli. Ja sitten tavallaan johtamisen kannalta se avainkysymys, että no minkälaisessa toimintayksikössä, minkälaisessa ympäristössä ja minkälaisella johtamisen käytännöillä voitaisiin saada aikaan sitä, että yhä useammilla asiakkailla olisi hyvä mieli ja sitä, että millä tavalla sitä voitaisiin johtaa. Tällaisia asioita mä lähdin etsimään, kun mä rakennan teille sitä puheenvuoroa, joka tässä RAI-seminaarin tässä vaiheessa koittaa kiinnittää tämän hyvän mielen toimintakyvyn siihen kotihoidon RAI-tietoon. Ja ensimmäinen lähtökohta on, että asiakkaan hyvä mieli on se, että asiakkaalla on omasta mielestään hyvä mieli. Että se on asiakkaan oma kokemus. Se ei ole kenenkään muun kokemus siitä, että hänellä on hyvä mieli. Ja silloinhan vähän niin kuin loogisesti se vaatisi sitä, että no sitä asiaa pitää olla kysyttykin asiakkaalta. Ja sitähän RAI-arviointi ei oikeastaan juurikaan ole. Sitä on aika vähän siellä niitä asiakkaan oma kokemus. Britannista joitakin puhui ja kyllä siellä jotakin kysymyksiä siitä asiasta on. Mutta se ei ole varsinaisesti, se on ammattihenkilön arviointi siitä asiakkaan tarpeesta, se RAI-arviointi. Sen sijaan koettu hoidon laatu, asiakkaan kokema hoidon laatu on sellainen, jota aina meille sanotaan, että sitä pitäisi arvioida ja kysyä ja mitata ja seurata. Ja on yksi ihan iso tutkimusharjoitus tehty siitä, että kysytään RAI-sukuisia kysymyksiä kotihoidon asiakkailta. Tämä 2015 tehtiin ASLA-tutkimus ja siitä käteen jäi oikeastaan se, että suurin osa kotihoidon asiakkaista
on tyytyväisiä saamaansa palveluun ja tunsivat olonsa turvalliseksi siinä saadessaan sitä palvelua, mitä saavat. Siis se peruskokemus on, että hyvin menee. Ja siinä osallisuuskysymyksessä, josta tänään on nyt jo muutamaan kertaan puhuttu, siinä on kehittämisen varaa. Ja kolmas asia, mikä siinä jäi ASLA-tutkimuksesta selkeästi käteen, on, että asiakkaat on tyytyväisempiä kuin mitä ammattihenkilöt luulee heidän olevansa. Ja asiakkaat on tyytyväisempiä kuin mitä heidän omaisensa luulee heidän olevan. Siis se samoista henkilöistä tehty ammattihenkilön arvio ja omaisen arvio oli kriittisempi kuin mitä sen asiakkaan oma arvio oli. Mutta tämän pitemmälle siitä, että mikä sitten tuottaa sitä asiakkaan kokemaa hyvää mieltä, tämä tutkimus ei kovin paljon ole pystynyt tuottamaan, eikä sellaista vertailutietoa, että missä tässä tämä asiakkaan kokemalaatu olisi parempi kuin muualla, niin sitä on tämän tutkimuksen jälkeenkin vähän huonosti saatavissa. Siis hyvin monissa kaupungeissaan tehdään asiakas ja yrityksissä tehdään asiakkaan kokemaan laadun seurantaa, mutta vertailutietoa on huonosti saatavissa. Mutta jos sitten hyväksytään, että no niin, meillä ei nyt oikeasti ole sitä tietoa, että mikä kertoo sen asiakkaan omasta hyvästä mielestä ja mikä siihen liittyy, niin meillä kuitenkin RAI-tiedossa, sellaisena kuin kotihoidon RAI-arvioinnissa se tehdään, sieltä löytyy monia asioita, jotka, jos ihan rehellisesti katsotaan, mitä ne mittaa, niin kyllä ne mittaa sitä hyvää mieltä. Masennusoireilu, yksi niistä mittareista, joita Brittar tuossa raportoi niiden kehitysvammaisten osalta. Se on mittari, joka kertoo, no se kertoo huonosta mielestä, mielialasta, mutta siis samasta asiasta. Yksinäisyys, yksinäisyyden kokemus, joka on yksi RAI-kysymys. Se on kysymys, joka, jos niin kuin arkisesti ajatellaan, että ei ole kiva olla yksin. Ei ole ainakaan kiva tuntea olevansa yksin. Ja se, että jos on eristäytynyt tai eristynyt, niin senkin me arkikokemuksella ajatellaan, että ei se ole hyvää mieltä. Ja myös ne, jos sitten käyttäytyy tavoilla, jota nyt sitten sanotaan, että no, tämä on hankala oireilu, niin aika monasti niiden takana on se, että ihminen voi huonosti. Vähän pitemmällä tulkinnassa on, että onko rauhoittavien lääkkeiden käyttö sitten osoitus siitä, että pohjalla on jotakin ei hyvää mieltä. Ja sitten on tämä osallisuusteema vielä. Ja kaikesta tästä on tietoa RAI-arvioinnissa. Joten siinä on tietoa, joka voisi kertoa meille siitä asiasta, minkälainen on kotihoidon asiakkaan hyvä mieli. Ei kaikesta siitä, mutta jostakin siitä. Ja sitten pitää katsoa, että no mitäs tästä nyt oikeastaan tiedetään ennestään. Ja aika vähän sieltä löytyy sellaista, mitä voisi sanoa, että tämä tiedetään, kun kerran tutkijat on tutkineet tätä asiaa. Vertailujulkaisuja siitä, mitä RAI-tunnusluvut kertoo eri toimintayksiköiden tai erilaisten asiakkaiden hyvän mielen tunnusluvuista, en ole löytänyt. Me tehtiin Rauha Heikkilän kanssa tuossa reilu 2 vuotta sitten analyysi kotihoidossa olevan muistisairaan hyvään elämään vaikuttavista asioista. Ja se hyvä elämä, yksi osa sitä, miten sitä mitattiin, oli juuri se, että kokiko elämän kurjaksi, oliko masennusoireilua ja oliko kipuoireilua ja sellaista. Ja tähän oikeasti näytti vaikuttavan se, että onko sillä kotihoitoasiakkaalla läheisapua vai ei.
niillä, joilla ei ollut läheisapua, jotka olivat siis yksin, niillä ei ollut yhtä lailla hyvä mieli kuin niillä, joilla oli. Ja toinen, ja se liittyy sitten jo johtamiseen ja hoitamiseen, ne, joilla oli osana sitä palvelua myös kuntoutuksellisia elementtejä, päivätoimintaa, fysioterapeuttien, toimintaterapeuttien kontakteja ja sellaisia asioita, niin he voivat suhteessa paremmin kuin, siis ottaen huomioon tuon läheisavun saatavuus tai muistisairauden vaikeusaste, niin voivat paremmin kuin ne, joilla ei ole, jotka jäivät siis ilman palveluja. Eli voitaisiin vaikuttaa siihen, että onko ihmisellä kurjaa vai ei. Ja hyvä. Nyt sitten käydään katsomassa, miltä se RAI-vertailuaineisto, se tietomassa, ne parikymmentä tuhatta kotihoidon asiakasta, joiden elämän hyvää tai huonoa kokemusta katsotaan, niin mikä siihen liittyy, mikä näyttää liittyvän siihen, kenellä kotihoitoasiakkaalla on hyvä mieli. Ja se, mitä sieltä löytyy, ja mä en nyt näytä niitä analyysejä, koska se on vain sitä, sen kartoittamista, että mitä tästä, missä asioissa meillä on sitä yhteyttä edes jonkin verran. Ei kovinkaan yllättävää kivuttomuus tuottaa hyvää mieltä tai kivuliaisuus huonoa mieltä. Aika luonnollista ajatella niin. Ja ne kotihoitoasiakkaat, joilla oli hyvää toimintakykyä sekä IADL-puolella että sitten erityisesti kognition puolella, niin voivat myös muutoin paremmin. Siis on, jos on kurjaa, niin on kaikin tavoin kurjaa. Mutta siinä analyysissä se, että onko läheisapua vai ei, ei nyt sitten näyttänytkään merkitsevältä, vaan että niin läheisavun saajien kuin ei-läheisavun saajien joukossa oli yhtä lailla huonoa ja hyvää mieltä, kun otetaan huomioon tuo toimintakyvyn taso ja kivuliaisuuden määrä. Ja se, että kuinka paljon kotihoito tunteja saa, sekään ei näyttänyt siihen liittyvän. No se tietysti liittyy siihen, että ne, joilla on huono toimintakyky ja paljon avun tarpeita, niin ne sitten saa enemmän palveluja. Ja niin ollen se toimintakyky on se, joka siinä määrittää. Eikä myöskään terveyden epävakaus. Joten käteen oikeastaan jää se, että ne, joilla aivot toimii hyvin ja arki sujuu hyvin ja ei ole kipuja, niin niillä on hyvä mieli. Ja siihen siis siihen se harjoitus vähän niin kuin jää, se, että syntyykö tästä sellainen tutkimuksellinen analyysi, joka oikeasti veisi tätä ymmärrystä merkittävästi eteenpäin, saa nähdä. Mutta tämä ei kauheasti antanut eväitä siihen, millä tavalla tätä asiaa pitäisi johtaa. Miten sitten mä menin siihen, miltä se näyttää toimintayksiköittäin. Ja otettiin, ja tässä nyt katsoin niitä eri asioita, mikä on DRS, siis masennusoireilijoiden osuus, mikä on käytösoireilevien osuus, mikä on yksinäisten osuus, mikä on eristyneiden osuus. Ja meidän toimintayksiköiden asiakaskuntahan vaihtelee hyvin paljon. Toisilla on suuri osa, suurella osalla mielialaoireita tai käytösoireita, ja toisilla asiakaskunta on sellaisia, että niitä ei juurikaan ole. Ja sitten vastaavasti se, että mikä on läheisapua saavien määrä, mikä on CPS-keskiarvo, mikä on dementiadiagnoosien keskiarvo, niin eli onko se asiakasrakenne sellainen, että se
he kertoisivat, että no tuossa yksikössä on sitten asiakkailla parempi mieli kuin tuossa toisessa yksikössä. Ja tuolta se näytti, siis tämä on nyt vain esimerkkikuva yhdestä näistä, menee niin kuin haulikolla ammuttuna. Ei tässä nyt sattuu olemaan, että tämä on CPS-keskiarvo, joka on tällä akselilla, ja masennusoireisten DRS-mittarin lukema 3 tai enemmän osuus pystyakselilla ei näytä vaikuttavan. Ja sama tulos oikeastaan tulee millä tahansa näistä kokeiluista kysymyksistä. Ja se on hämmentävää. Ihan kuin me ei voitaisi asiakasrakenteella tunnistaa, kuinka paljon meillä on odotettavissa hurjaa mieltä, ihan kuin me ei voitaisi oikeanlaisella palvelukohdentamisella ja osaamisella vaikuttaa siihen, kuinka paljon on odotettavissa hurjaa mieltä, mikä on siis se koko yksikön toimintatapaa kuvaava asiakkaiden hyvä mieli. Ja tämä on näin RAI-tiedolla johtamisen näkökulmasta vähän haastavaa. Mä näytän teille 0 tulosta. Ja mä näytän sen ihan tosissaan, että tältä nämä tiedot hei näyttää. Ei ole selvää yhteyttä tässä. Ja kumminkin mä uskon, että jokainen, joka tekee sitä työtä ja joka johtaa sitä oman porukkansa työtä, on vakuuttunut, että kyllä meidän työllämme on vaikutusta siihen, miten hyvä mieli asiakkaille jää. Ja kuinka monella asiakkaalla on oikeasti kurjaa siinä elämässä. Ja että tekemällä hyvin vakioidusti, niin kuin Meri Pekkanen tuossa meille opetti päivystystilanteiden osalta, tai sillä tavalla osallistavalla tavalla, kun Britta meitä haastoi esimerkkien kautta. Et sillä täytyisi olla merkitystä siihen, että yhä pienempi osa meidän asiakkaista voi huonosti myös tämän mielen näkökulmasta, eikä vain sen, että saatiinko haavat hoidetuksi ja lääkkeet jaetuksi. Ja joten tämä on niin kuin haaste kehittämistyölle. Miten tuommoisista kuvioista päästään siihen, että meillä olisi ymmärrys, että hyvässä yksikössä nämä asettuisivat tänne, jos meillä olisi täällä yksikön mielenhoitamisen laatu tässä alarivillä ja yläakselilla sitten olisi masennusoireisten tai kurjalla mielellä olevien asiakkaiden osuus, niin ne, jotka on täällä hyvässä hoidonlaadussa, niin ne sitten olisi täällä mikä siis oikeassa alanurkassa, ja sitten ne, joilla olisi huonoa hoidonlaatua, niin niillä sitten masennusoireisten määrä olisi tuolla vasemmassa ylänurkassa. Ja siihenhän meidän oikeastaan pitäisi päästä, että me ymmärrettäisiin, mikä on hyvää ja mikä ei ole hyvää. Mutta tämä nyt ensimmäiset askeleet kohti tätä tietoa, mikä kertoo, millä tavalla me edistetään sitä, että kotihoitoyksikön asiakkaiden hyvä mieli olisi suurempi kuin mitä se olisi vaan sen perusteella, minkälaisia asiakkaita meille tulee. Niin se on tässä auki. Mä sanoin tässä nyt vihjeen, että yksi iso tekijä tässä on se, mikä on, ketä tulee asiakkaaksi, mikä on asiakasvalinta. Minkälaisia ihmisiä tulee siihen asiakkaaksi, minkälaisia ihmisiä lähtee pois. Ja se vaihtelee myös. Ja sitähän tämä RAI-arviointi ja sen perusteella lasketut yksikkökeskiarvot ei juurikaan kerro. Meillä ihan hyvin voi olla, että osa näistä yksiköistä, joissa DRS-keskiarvot tai siis masennusoireilevien osuudet on suuria,
on sellaisia, joiden asiakaskuntaan syystä tai toisesta tulee niitä vaikeasti oireilevia. Ja että iso osa niistä, joiden asiakaskunnasta vain harva oireilee mielialallaan, niin asiakasvalinta onkin sellainen, että sinne tulee paljon asiakkaita, jotka ei oireile. Ja ne mieliala oireilevat sitten, niille tehdään jotain muuta. Näin luultavasti on, mutta ei me tiedetä, miten se käyttäytyy tässä asiassa. Siis sitten jää jäljelle nämä kysymykset, miten sitä lähdettäisiin johtamaan. Ja ensimmäinen osa sitä kyllä täytyisi olla, että sillä asiakkaalla on oma ääni. Ja hänellä on se osallisuus, ei vain siinä, että osallistuu arviointiin, vaan myös siinä, että asettaa tavoitteita ja siinä, että löytää ratkaisuja siihen tavoitteisiin ja kykenee kertomaan niitä huoliaan siitä, että mitä sitten, kyllähän minä nyt pärjään, mutta mitä sitten kun minä seuraavan kerran kaadun, niin kuinka minä sitten pärjään, ja että myös läheiset ovat niitä ratkaisuja löytäjiä. Siis johtamisessa pitäisi olla sellaisia toimintatapoja, että ei se ole vain se asiakasohjaaja tai oma hoitaja, joka keksii sen raja-arvioinnin perusteella ja kaiken muun tiedon varassa, mitä tämä ihminen tarvitsee, vaan että ratkaisu löytyy koko tästä verkostosta. Tämä on niin kuin sen kautta niin kuin selvää, mitä me tiedetään muutoin palveluohjauksesta, asiakasohjauksesta ja raja-arvioinnin tuloksellisesta käytöstä silloin, kun se oikeasti dialogiseen käyttöön otetaan. Tuo, että asetetaan smartteja tavoitteita, joista Maarit puhui tuossa aamupäivällä, siis spesifisiä ja mitattavia ja saavutettavia ja relevantteja ja aikaan sidottuja tavoitteita, että ne asiakkaankin tavoitteet hiotaan sellaisiksi, että ne oikeasti voidaan nähdä, että tämä saavutettiin. Ainakin 80% onnistutaan. Niin se johtaa odotettavasti, oletettavasti hyvään mieleen sen asiakkaan hyvään mieleen ja sen työntekijän hyvään mieleen, koska sitten voi kokea, että me tehtiin jotain hyvää. Ja se liittyy siihen, että kun tehdään onnistuminen näkyväksi, niin se tuottaa myös hyvää mieltä niin asiakkaalle, läheisille kuin työntekijöillekin. Ja sitten tuossa on se valikoituminen, josta mä jo puhuinkin, joka on ihan keskeinen osa siitä, minkälaisia meidän RAI-tunnusluvut syntyy siitä asiakaskunnasta, ketä meille on asiakkaaksi valikoitunut ja ketä me ei vielä olla järjestetty seuraavan porukan huoleksi. Mutta se, minkä on tuo viimeinen rivi, tämä haulikkokuvio kyllä kertoo, että jos ei me oikeasti tiedetä, minkälainen toiminta tuottaa koko asiakaskunnan hyvää mieltä, niin se kyllä tarkoittaa sitä, että jos meillä on paljon mielellään oireilevia ihmisiä, niin se ei kyllä ole sen hoitajan syy, eikä sen asiakkaan syy, tietenkään ei koskaan sitä voi olla, mutta ei myöskään läheisten, eikä se ole sen organisaation syy. Siis se syyllisten hakeminen ei ole se johtamisen ratkaisu, mitä tässä näin on. Mutta ratkaisujen etsiminen toki on, ja ratkaisujen etsiminen yksilöllisesti, ja sitten ratkaisujen etsiminen sellaisiksi, että ne tuottaa luotettavasti vakioituja tapoja toimia silloinkin, kun ihmisellä ei ole hyvä mieli. Ja tämmöinen, tässä niin kuin palataan siihen, että niin kuin eväät siihen hyvän mielen johtamiseen kotihoidossa on
peräisin siitä, miten ylipäätään on järkevää toimia. Miten ylipäätään saadaan aikaan asiakkaan tarpeisiin sovitettuja palvelusuunnitelmia ja millä tavalla saadaan aikaan sitä lopputulosta, että kenelläkään ei tarvitsisi olla tai mahdollisimman harvoilla tarvitsisi olla mahdollisimman vähän aikaa huono mieli. Mutta meillä ei ole siitä sellaista vertailutietonäyttöä tarjolla, että niin, katsokaa tällä tavalla, kun toimittiin, niin sitten tulos oli tällainen. Se näyttö ehkä syntyy seuraavasta vertailukehittämisen kierroksesta, kun meillä jotkut meidän kumppaneista pistää pystyyn. Nyt jos me katsotaan näitä vertailutietonumeroita, mitkä asiat on selvästi muuttuneet näiden vuosien aikana RAI-tiedon valossa. Yksi, mikä on muuttunut radikaalisti, on painehaavojen määrä. Niiden määrää on ympärivuorokautisessa hoidossa saatu pienenemään, kun on opittu tekemään paljon hyviä asioita. Osallisuuden määrä, RAI-arviointiin osallistuneiden määrä, niin kuin Maarit näytti tuossa aamupäivällä, niin se on lisääntynyt. Siis siihen on kiinnitetty huomiota. Meillä siis, kun kiinnitetään johonkin asian huomiota, niin rauhoittavien lääkkeiden määrä myös, se on myöskin sellainen menestystarina, jossa selvästi on saatu aikaan. Liikkumisen rajoitteiden määrä ei ole yhtä selkeästi menestystarina, mutta siinäkin näkyy hyvin, hyviä onnistumisia. Siis saadaan aikaan hyviä asioita, kun yritetään saada aikaan hyviä asioita. Tämä on haaste. Ruvetaanpas johtamaan myös sitä hyvää mieltä. Ruvetaan tekemään asioita, jotka varmistaa sitä, että kotihoidon asiakkaille ei jää erilaisilla tavoilla kurja mieli ja niitä tapoja, niitä mittatuloksia meillä on RAI-vertailutiedossa, mutta me vaan ei tiedetä, mikä siihen viime kädessä vaikuttaa. Tämä on ehkä se lopputulema. Jää haasteeksi. Emme tiedä vielä. Mutta tämän me tiedämme, koska tämä on perusosaamista. Tämä on sitä, mikä jo tiedetään muutoinkin. Nämä toimii. Siihen loppui mun puheenvuoro. Kiitos Matti. Tässä nyt selvästi heitettiin haastetta sinne, että pitäisi taas pystyttää seuraava vertailukehittämisen hyvä projekti, mistä saadaan näitä tuotoksia, kun saatiin asiakasohjaus tietokannat kuntoon kohta ulos, niin sitten seuraavaa. Joo, ja tätä me ei voida tehdä THL:stä käsin. Tämä täytyy tehdä kentällä. Kyllä, joo. Toki yhteistyössä voidaan tässä tehdä. Olisiko jotain kysymyksiä vielä kommentteja Matille? Tyhjentävää. Jäi varmaan monta ajatusta hautumaan. Toi toivottavasti jäi. Se on siitä tarkoitus myöskin tässä, että hienoa osaa heti kysyä, mutta jos joku asia jää sinne jonnekin, niin hautumaan. Maarit, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mä mietin tuossa smart-tavoitetta, mä oon jotenkin jäänyt jumiin tähän smarttiin, niin mä ajattelin, että se voisi olla yksi asia, mikä ehkä jäsentää sitä avokysymystä, mikä on se A10 siellä, että mitkä ne asiakkaan omat tavoitteet. Niin siinä tavallaan siinä on varmaan niin monta vastausta kuin on asiakkaitakin, mutta se, että miten me saadaan selville, niin sehän voisi olla meidän niin kuin mielessä se, että ne olisi niitä smart-tavoitteita. Ja me jotenkin niin kuin tavallaan kysyttäisiin niitä asioita niin kuin ne smart-lasit päässä, että miten ja missä ajassa jotain asiaa voitaisiin ajatella ja näin. Just näin. Se lähtökohtahan on, että se on asiakkaan itsensä lausuma ja asettama tavoite, mutta hyvää osaamista on, että sitä keskustelua ei jätetä vaan siihen, vaan että se keskustelua jatketaan, että no mitähän sitten pitäisi tehdä, että se saavuttaisi tuon tavoitteen ja se niin kuin siinä tavoitteen asettamistyössä käydään se dialogi, että se hiotaan smartiksi se tavoite.
vaikka se lähtee liikkeelle siitä, että voi kun joskus reissullansa. Kyllä, hyvä työväline siellä ajatuksissa. Ja ehkä se asiakkaan tavoitteet on osoittautunut tässä haasteelliseksi, kun välillä on tietysti omallakin kohdalla, että miten se sitten asiakkaalta saadaan ja kirjoitetaan sinne sen asiakkaan näkökulmasta. Siitä on tässä vähän katseltu niitä tutkimusmielessä niitä sen kysymyksen vastauksia ja huomataan, että se ei ole ihan niin helppoa ja ei ne aina tule sieltä asiakasnäkökulmasta, että tässä on kehittämistä. Olisiko vielä jotain mielessä? Haluan, että kiitetään Mattia ja otetaan seuraava viimeinen päivän puheenvuoro.